Moi. Moi. Tänään mä näytän kaikille. On tullut joku tämmönen uusi Magic Balloons juttu ja tätä on tosi vaikea kuvata samaan aikaan. Eka pitää pistää tähän jokin hanaan. Tai tämmöseen aseedaan. Juu, tätä on todella vaikea kuvata. Mä pistin tuohon alle tommosen. Nyt katsotaan miten tää toimii. Ei todellakaan mennyt tarpeeksi hyvin, koska tää oli todella huonosti tehty. Joka ei ole mun vika. Mä ostin nää markkinoilta. Aha, se vai tippuu tällä. No yksi tippu sentään tonne. Oho, kaikki tippuu vaan huti. Tuntuu, että nyt tässä on ihan tarpeeksi vettä. Kato nyt tippuu. Oho, meni aika huonosti. Pitää pistää nää kaikki tänne. Aika paljon näitä tuli. Niinku, kun tässä on tommonen. Tommonen. Tätä ei nähdä tätä. Tää ei tarkennu. Ihan sama. Tässä on tommonen joku lenksu tai joku semmonen. Niin sen ansiolla nää pysyy kasassa. Joka aika genius keksintö sekin. Oh. Mitä? Tänään nyt hyppii täältä pois. Lol. Mistä toi tulee? Ei mitään haju. No aika hyviä palloja tässä. Näistä tuli. Oho. Räjähti jo ennen kuin meni maahan. Miten nää toimii? Oho. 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 What? What? Mitä vitsiä? Okei. The fuck? Oho, nyt se räjähti. Oho, vähän meni huti. Lol. Mä ostin näitä aika monta, niin jos sulla ei oo tommosta, mikä tuolla nyt ulkona oli tommonen hana, tai tommonen, tää toimii, niin sitten sä voit täyttää sen, tää on tosi vaikea, eli on nää 2 palaa, toi pistetään tohon. Okei, mun on tosi vaikea pistää, joten mä joudun kuvaan jotain tää lavua arkalla, joka ei ketään oikein kiinnosta varmaankaan. Tätä kohtaa on tosi vaikea kuvata. Tiedä missä mun pitäisi kuvata tää. Jos mä pistäisin kameran tohon. Sitten ei kuvaa mitään. Oli Eli jos sä oot laiska, sulla on joku tämmönen. Ja sä oot laiska, sä et jaksa ottaa sitä pois. Sä voit tehdä näin. Jos tää toimis. Vai ei näytä ihan toimiva. Ei tää taida toimia. Loppujen lopuksi me päästään sitten siihen tulokseen, että tämä pitää ottaa pois. Tätä osaa ei tarvita, se voi heittää menee. Täytetään nyt tänne. Nyt meillä on paljon esi-ilmapalloa. Yeah.
No niin, done. Nyt meillä tonne meni 2. Oh, se räjähti. Oho, toikin räjähti. Mä testaan, että kun näissä on tämmönen kato. Tää ei taida näkyy kauhean hyvin, mut sit tulee vettä. Juu, ei tää toimi.